tämmöinen maskusta Stenbergin Linnanvuori. Saisi pysymään se hyvin. Pysäyttää, jos haluaa lukea. Semmoinen teksti. Sitten isommaksi. No, nyt meni vähän liiankin isoksi. Tämän näköinen. Muutaman metrin korkuinen. Sitten pistä hetkeksi paussille, katsotaan toisesta suunnasta. Tämän näköistä tätä toiselta puolelta. Tuosta varmaan pääsisi kiipeämäänkin tonne päälle, mutta epäilen, että on sen verran märkää ja liukasta. Vois käydä katsomassa. Joo, on sen verran märkää. Ja nyt rupesi sopivasti satamaan vielä rakeita. Tämän näköinen paikka. Kalliomuodostelma. Mutta ei kai. Semmoinen maistiainen. Varmaan ensi kesänä kiipeen tuonne päälle. Tulee vähän erilainen näkökanta sieltäkin. Sen sijaan sieltä. En uskalla sanoa kuinka korkea, mutta tämmönen Linnanvuori. Ei mikään valtavan iso. Iso paikka, mutta ihan näyttävä kuitenkin. Ei mitään, tämmönen tällä kertaa. Maskusta, Linnanvuoresta. Seuraava tulee sitten jossain vaiheessa taas sortti. On se ihan kohtuu iso. Moikka, moi!